Mutta Suomella on myöskin oma historia. Ja niin tässä tilanteessa Gorbatšov alkaa puhua siitä, että hän on oikeastaan sosiaalidemokraatti. Ja sitten hän sanoo, että yhteinen eurooppalainen talohan on meidän tavoitteena, että te Länsi-Euroopan sosiaalidemokraatit ja sosialistit ja me, jotka reformoidaan kommunistista puoluetta täällä, niin me lyömme kättä yhteen ja yhtenä päivänä tulevaisuudessa, niin me olemme yhteisessä eurooppalaisessa kodissa ja hallitsemme sitä. Puolettomuus sen takia, että Itä-Euroopan maat, jotka oli ilmoittanut, että he eivät halua kuulua enää Varsovan liittoon. Gorbatšov tarjosi Suomen mallia Itä-Euroopan maille puolettomiksi. Eli että olette sotilaallisesti liittoutumattomia ja teillä on hyvät suhteet Moskovan kanssa. Että mikä loistava malli ja tulen tänne Suomeen näin. Emme me silloin ponjanneet tätä asiaa ulkoministeriössä, ainakaan minä en tajunnut sitä. Mä en ollut siis niin kuin niissä neuvotteluissa lähinnä, että mä vaan niin kuin valmistelin jotakin papereita. Mutta mä olin tutkimusyksikön päällikkö silloin poliittisella osastolla. Ja tämä tarkoitti sitä, että myöhemmin asiakirjan valossa käy täysin selväksi, että Gorbatšov yritti suomettaa koko Eurooppaa. Ja se tulee sitten näiden KGB:n upseereiden lausunnoista, jotka on kirjattu tähän kirjaan myöskin selkeästi. Ja sillä, että meidän tavoitteena oli, ja sen takia Suomi oli meille laboratorio ja koekenttä. Että tavallaan nehän käyttää sanaa, pyrimme sovjetisoimaan Suomea. Ja siitä olemassa sitten nämä KGB-erityisohjeet, ja se on mun yksi lähdeaineisto tässä kirjassa, joka on usein jätetty huomiotta, että niitä ohjeita kaikkialle KGB:n ulkomailla oleville edustustoille ja sitten erikseen esimerkiksi Suomessa, niin näitä ohjeita mä olen käyttänyt ja vertailun niitä, miten meidän valtionjohto teki päätöksiä. Ja sitten on löytänyt useita kohtia, joissa on vaikea ymmärtää näitä päätöksiä, ellei ole nähnyt niitä KGB-ohjeita. Inkeri-aloite, sehän on KGB-aloite, ei Koivisto-aloite. Koiviston omalaatuinen Baltian politiikka, siitä löytyy KGB:n ohjeistoa Koivistolle suoraan lähetettynä. Voitko neutralisoida, voitteko arvovaltainen käyttää ja neutralisoida Baltian maita, kuten tähänkin asti. Ja sitten on nämä aseriisunta-aloitteet kerta toisensa jälkeen. Jopa Bush moittii Koivistoa, että joudun nyt kunnioitettu presidentti olemaan toista mieltä teidän kanssanne. Ja näin, ja näin, ja näin. Ja Suomen tämmöinen niin kuin naivius Neuvostoliiton politiikkatavoitteita kohtaan on tekijä, joka on nyt otettava vahvemmin huomioon. Ja nyt kun tämä tilanne on tämä, mikä on tänä päivänä, niin sehän on hyvin pitkälle myöskin seurausta siitä naiviudesta, joka uskottiin, että se on hyvä politiikkaa 80-luvulla. Syntyi semmoinen meidän strategiseen kulttuuriin suomettuminen ui sisään niin, että sitä ei enää nimitetty suomettumiseksi. Se oli osa meitä, aivojen kansandemokratia, niin kuin ranskalainen filosofi Henri Lévy totesi 79 Lahden kirjailijakonferenssissa, että olenko tullut aivojen kansandemokratia.